Ideana tässä on katsoa sitä, että mitä se luonnon itseisarvo oikein on. Mä en ole mikään ympäristöfilosofi, joten mä lähden sitten ihan näihin lähteille. Ja sieltä löytyy kaksi filosofia, Aristoteles ja George Edward Moore sitten 2400 vuotta myöhemmin, 1900-luvun alun Englannista, jotka on eniten vaikuttaneet siihen, että miten ihmiset nykyisin puhuu ja kirjoittaa itseisarvon käsitteestä. Ja jossain vaiheessa se tuli harrastettua tätä ympäristöfilosofiaakin ja ympäristöoikeuden teoreettisia kysymyksiä, ja sieltä tuli aina vastaan tämä täysin analysoimaton ja kritiikittömästi hyväksytty luonnon itseisarvon käsite. No mä liioittelen vähän, mutta siinä on kyllä varaa niin kuin kysyä, että mitä tämä käsite oikein tarkoittaa. Tämä kysyminen ei nyt ole mitenkään hirvittävän omaperäistä, koska sellainen ympäristöfilosofi kuin John O'Neill jo ilmeisesti joskus 80-luvulla sanoi näin. Sanalla itseisarvo on monia merkityksiä ja ne sekoitetaan monissa ympäristöeettisissä argumenteissa. Siksipä ne, jotka etsivät esimerkkejä sanojen monimerkityksisyyden aiheuttamista virheistä, löytävät niitä tältä alueelta runsaasti. Tähän on helppo yhtyä sen vähäisen tietämyksen perusteella, mikä mulla on. Esimerkiksi sellainen ympäristöfilosofi kuin, mikä se Rolstonin etunimi olikaan? Muistaako kukaan? Joo, no joka tapauksessa sillä oli 3 sen nimen lopussa vielä. Ja James Scofield oli sitten metsänhoitaja, jonka kanssa hän kirjoitti artikkelin. Ja tässä artikkelissa he esittävät 10 erilaista arvoa, jota voi löytyä metsistä. Ensimmäinen on elämää tukevat arvot, toinen taloudelliset arvot, 3 tieteelliset arvot, 4 virkistysarvot, 5 esteettiset arvot, 6 villin luonnon arvot, 7 biodiversiteettiarvot, 8 luonnonhistorialliset arvot, 9 henkiset arvot ja 10 itseisarvot. Tämä lista tuntuu oudolta kahdestakin mielessä. Eettisiä arvoja ei mainita listalla ollenkaan, ja ala on kuitenkin ympäristöetiikka. Ja sitten tämä itseisarvo, niin se särähtää pahasti korvaan. Tämä on melkein niin kuin jos jakaisi autot esimerkiksi henkilöautoihin, pakettiautoihin, linja-autoihin ja keltaisiin autoihin. Eli se kuuluu ihan eri kategoriaan kuin nämä muut. Tämä on se mun ensimmäinen intuitio, mikä tästä tuli mieleen. Ja vaikka mä nyt kritisoin tätä itseisarvon käsitettä, mä en suinkaan halua vastustaa luonnon hyvää kohtelua. Mä vaan haluaisin, että hyvä asia saisi arvoisensa perustelun. Ja luonnon itseisarvon käsite ei ole sellainen, ei ainakaan ennen kuin se on selvitetty. Ja sitten kun kaikki käyttää sitä suurin piirtein samalla tavalla, niin tilanne voi olla ihan erilainen. Ja lähdetään liikkeelle sitten ihan historiasta. Ensimmäinen filosofi, joka käytti itseisarvon käsitettä, ei tosin ilmausta itseisarvo. Hän puhui asioista, joita halutaan niiden itsensä takia, ja asioista, joita halutaan jonkun muun takia. Ja tämähän oli tietysti Platon. Hän kirjoittaa Valtiossa näin. On olemassa sellaista hyvää, jota emme tahdo itsellemme sen seurausten toivossa, vaan josta pidämme sen itsensä vuoksi, sellaista kuin ilo ja tietyt nautinnot. On myös sellaista, josta pidämme sekä sen itsensä että sen seurausten vuoksi, sellaista kuin ymmärrys, näkökyky ja terveys. On olemassa myös 3. hyvän laji, se mihin kuuluvat ruumiinharjoitukset ja lääkärinhoidossa oleminen ja ansiotyö. Emme haluaisi sitä, ansiotyötä siis, sen itsensä vuoksi, vaan palkan ja kaiken muun takia, mitä se tuottaa. Näin Platon. Ja
Aristoteles noudatti ihan tätä samaa linjaa. Hänkään ei käyttänyt sanoja itseisarvo ja välinearvo, mutta ihan selvästi hän puhuu itseisarvon käsitteestä tuossa Nikomakoksen etiikan ensimmäisessä kirjassa, kun hän puhuu näistä asioista, joita halutaan niiden itsensä takia. Esimerkiksi näin hän sanoo: kunnian, nautinnon, ymmärryksen ja kaikki hyveet valitsisimme tosin niiden itsensä vuoksi, sillä vaikka niistä ei seuraisi mitään, silti valitsisimme ne. Mutta valitsemme ne myös onnellisuuden tähden, ajatellen, että niiden kautta tulemme onnellisiksi. Onnellisuutta ei kukaan kuitenkaan valitse minkään muun kuin sen itsensä tähden. Ja tässä sitten jälkimaailma, tässä ja monissa muissa lausunnoissa, joita Aristoteles esitti, jälkimaailma on nähnyt sitten itseisarvon käsitteen ensimmäisen tällaisen selvemmän ilmaisun. Ja yllättäen matkalla tänne luin tällaista kirjaa kuin Aristoteleen Protreptikos. Eli se on tavallaan lyhyt etiikan käsikirja, jonka hän kirjoitti jollekin kuninkaalle etiikan oppikirjaksi tai johdatukseksi filosofiaan. Siinä hän käsittelee aika paljon asioita, jotka sivuaa sitten tätä itseisarvon käsitettä. Eli niitä asioita, jotka on hyviä itsensä takia ja jotka on sitten hyviä jonkun muun takia, ja miten nämä suhtautuu toisiinsa. Ehkä siinä on enemmän vielä sanottu kuin tuossa Nikomakoksen etiikassa. Ainoa ongelma on se, että tämä kirja on niin sanotusti, tai kirjoitus on vähän kyseenalainen. Se on koottu yhteen kaiken maailman fragmenteista, mitä on säilynyt muiden ihmisten kirjoituksissa Aristoteles sitaatteina. Ja mä otan esille nyt tästä 2 asiaa, jotka varmaan pisti silmään ja joista syntyy ongelmia. Ensimmäinen on se, että onnellisuus on ainoa itseisarvo. Ja toinen on sitten se, että ajatus, että arvot voi jakaa 3 luokkiin: itseisarvoihin, välinearvoihin ja sekä itseis- että välinearvoihin. Tämä voi tuntua ihan kummalliselta, tämä yhdistetty luokka. Mutta tässä ei välttämättä ole mitään ongelmaa, kun tämän oikein ja ymmärtäväisesti tulkitsee. Eli kun Aristoteles sanoo, että onnellisuus on ainoa itseisarvo, hän ei oikeastaan sano mitään sisällöllistä. Hän oikeastaan sanoo, että kaikki ihmiset haluavat onnellisuutta, ja tämä tarkoittaa vain sitä, että kaikki ihmiset haluaa jotain. Että jos ihminen haluaa jotain, se haluaa sitä oman onnellisuutensa vuoksi. Ja tämä onnellisuus on vähän niin kuin tyhjä muuttuja, että sen paikalle jokainen voi kirjoittaa sitten sen oman suosikkiasiansa. Se voi olla kunnia, nautinto, ymmärrys ja niin edelleen, mitä Aristoteles itse tässä luettelee. Toisin sanottuna eri ihmiset haluaa eri konkreettisia asioita, mutta he kaikki haluavat niitä onnellisuuden välineinä tai osatekijöinä. Tähän kysymykseen, että mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä väline ja päämäärä tai keino ja päämäärä, niin palataan vielä lopussa. Eli tämä tarkoittaa vain sitä, että eri ihmiset löytää oman onnensa eri asioista. Aristotelesta on usein syytetty sitten myöhempien aikojen liberalistit erityisesti siitä, että hän on sellainen arvototalitaaristi, joka antaa oman arvolistansa ja sitä on noudatettava. Mutta että he ovat täysin väärässä, koska hän nimenomaan sanoo, että jokainen ihminen löytää sen oman asiansa tai oman onnellisuutensa eri asioista. Ja sitten kun lähtee katsomaan Nikomakoksen etiikasta, että mitä hän oikein näistä sanoo, niin ehkä näistä paras on tämä. Kaikki ihmiset eivät tavoittele samaa nautintoa, vaikka kaikki tavoittelevatkin nautintoa. Tässä puhuttiin nyt tästä välineestä, jota tavoitellaan, nautinto välineenä onnellisuuteen, mutta että jokainen ihmisen valitsee sitten omat nautinnolliset asiansa. Ja itse asiassa myöhemmin mä ehdotankin Tuomas Akvinolasta seuraten, että tämän voisi tämän välineen ja päämäärän
suhteen niin kuin suhteellistaa. Eli eri tarkasteluissa eri jutut. Sama asia voi olla niin kuin päämäärä yhdessä tarkastelussa, mutta väline toisessa tarkastelussa. Tämä vieläkin ongelmallisempi väite on se, että nämä arvot jakautuisivat 3 ryhmään, itseisarvoihin, välinearvoihin ja sekä itseis- että välinearvoihin. Niin tämä on täysin järkevä, jos ajatellaan sitä asiaa siltä kannalta, että tässä ei olekaan puhe arvoista, niin kuin asioiden tai asiaintilojen ominaisuuksina, vaan näistä hyvistä asioista itsestään. Eli ei ole mitään ristiriitaa sanoa, että jollakin asialla, esimerkiksi just vaikka, mitä näyttää nyt sanokan näistä, nautinto, niin se on hyvä asia itsestään, mutta se voi olla myös väline onnellisuuden saavuttamiseen. Tätä hän ilmeisesti tällä tarkoitti. Eli pitää erottaa itseisarvo ja sen kantaja, samoin välinearvon kohdalla. Ja silloin ei välttämättä tule mitään ristiriitaa tässä. Mä muistinkin väärin sanoa, että lopussa palataan Tuomas Akvinolaisen, otetaan se tässä esille. Hän tosiaan sanoo näin, että se mitä pidetään päämääränä yhdessä tutkimuksessa voidaan pitää keinona toisessa. Ihminen haluaa välttämättä onnellisuutta, siksi valinta ei koske päämäärää, vaan keinoja. Eli ihminen ei voi valita sitä, tavoitteleeko hän onnellisuutta, mutta hän voi valita sen, millä tavalla hän sitä tavoittelee. Edelleen hän sanoo, että emme halua välttämättä keinoja halutessamme päämäärää, elleivät ne ole sellaisia, että päämäärää ei voi saavuttaa ilman niitä. Emme tahdo välttämättä hevosta matkustamista varten, koska voimme tehdä matkan ilman sitä. Laivalla oli hänen esimerkkinsä. Ja vaikka hän puhuu päämääristä ja keinoista, niin tämähän siirtyy ihan sinne arvopuolelle. Tämä pätee itseisarvoista ja välinearvoista myös. Yksi huomionarvoinen seikka tässä Aristoteleen arvoteoriassa on se, että se on niin kuin läpikotaisin naturalistinen. Asiat selitetään, arvojutut ihan luonnollisten ilmiöiden, asioiden ja niiden ominaisuuksien avulla, eikä yritetä niin kuin viedä niitä arvoja jonnekin Platonin taivaaseen, jossa ne sitten nähtäisi vaan jollain kummallisella intuitiolla. Ja vaikka hän ei ihan näin sano suoraan, niin hänen hyvän käsitteen määritelmänsä on suurin piirtein se, että hyvää oliolle X on se, mikä edistää X:n elämää. Ja monessa yhteydessä hän erottaa sitten muun muassa politiikan alussa elämän ja hyvän elämän. Ja tämä on tärkeä ero, koska erityisesti silloin, kun puhutaan siitä, että mitkä on niitä seikkoja, jotka edistää jonkun yksilön hyvää elämää, niin ollaan tekemisissä sellaisen asioiden kanssa, jotka on todennäköisesti ihan sellaisia, että ne ei taas millään tavalla kuulu toisen ihmisen hyvään elämään. Kaikkien on pakko syödä ruokaa ja nukkua silloin tällöin, mutta kaikkien ei ole pakko kuunnella sinfonioita tai juoda kaljaa. Ja silti ne voi olla ihan yhtä onnellisia. Ja tämä on se, mitä myöhemmin on ruvettu kutsumaan naturalistiseksi virheeksi. Eli määritellään hyvä joidenkin luonnollisten asioiden avulla. Elämän edistäminen, terveyden edistäminen ja mitä nyt siihen elämään haluaa sisällyttää. Sehän on ihan sellainen asia, jota voidaan tutkia empiirisen tieteen keinoinkin jopa. Ja nämä, voisi sanoa, että perinteisemmät tai konservatiivisemmat, perinteisemmäksi ei voi sanoa, koska Aristoteles nyt on aika perinteinen tyyppi, haluavat nimenomaan erottaa hyvän jotenkin kokonaan tästä tosiasioiden maailmasta. Eli kaikki
kaikkia väitteitä siitä, että jokin asia on hyvä tai huono, niin niitä ei saa perustella sitten näiden kriitikkojen mielestä millään sellaisella väitteellä, joka koskee sitten tosiasioita viime kädessä. George Edward Moore on näiden kaikkien, tai ehkä Immanuel Kant on taustahahmo siellä, mutta Mooren nimiin ainakin tämä naturalistinen virhe, naturalistic fallacy, aina liitetään. Hän käytti tätä ilmaisua. Ja hänen kirjansa Principia ja Ethica vuodelta 1903, siitä tuli sellainen ohittamaton ja ylittämätön teksti englanninkielisessä filosofiassa. Itse asiassa vasta 1950-luvulla tai 1940-luvun lopussa alkoi niin kuin olla jotain kilpailua. Joko niin kuin suljettiin kokonaan etiikka tarkastelun ulkopuolella tai ei ainakaan uskallettu esittää mitään kovin radikaaleja vaihtoehtoisia näkemyksiä. Ja vielä nykyisinkin näkee niin kuin ihmisten huolehtivan kovasti siitä, että tekeekö joku naturalistisen virheen vai ei. Ja sitten parhaimmillaan Aristoteles-tutkijat jopa haksahtaa väittämään, että Aristoteles ei tee naturalistista virhettä. Juha Sihvola esimerkiksi kirjassaan Aristoteleen hyvän elämän politiikka sivulla 100 sanoo, että Aristoteles ei tee naturalistista virhettä. Ja jos Aristoteles ei sitä tee, niin kuka sen tekee sitten? Mutta että ei nyt puhuta pahaa poissaolijoista. Ja se, mikä tässä on uutta sitten, kun Moore rupeaa määrittelemään tätä itseisarvon käsitettä, intrinsic value on tämä termi, jota hän käyttää. Hän määrittelee sen sillä tavalla, että siitä tulee hyvän synonyymi. Kun ihminen ajattelee itseisarvoa, intrinsic value, hänellä on mielessään se ainutlaatuinen objekti, se ainutlaatuinen olioiden ominaisuus, jota minä tarkoitan sanalla hyvä. Eli aina kun Moore käyttää sanaa hyvä, ja hän puhuu ainakin siinä etiikan alussa niin pelkästään hyvästä, niin hän tarkoittaa nimenomaan itseisarvoa. Eli tässä on jotenkin omalaatuinen tapa käyttää kaikki, että hyvä on itseisarvoista hyvää. Välinearvo tulee kyllä mukaan tähän kuvaan. Hän puhuu sitten, kun hän selittää, että mikä on itseisarvo ja välinearvon suhde, niin hän sanoo, että välinearvo on itseisarvon syy tai välttämätön ehto. Eli tämä on niin kuin ihan kausaalinen näkemys välinearvon ja itseisarvon suhteista. Näin hän sanoo. Vaikka kaikki arvoarvostelmat viittaavat siihen ainutlaatuiseen käsitteeseen, jota olen kutsunut hyväksi, ne kaikki eivät viittaa siihen samalla tavalla. Ne voivat joko väittää, että hyvä liittyy aina kyseiseen olioon, tai sitten ne voivat väittää vain, että kyseinen olio on jonkin toisen hyvän olion syy tai välttämätön ehto. Käytämme näistä termejä itseisarvo ja välinearvo. Eli välinearvo ei oikeastaan olekaan sitten se hyvä ollenkaan, vaan se on keino siihen hyvään. No, tämä on ehkä vain pieni terminologinen kummallisuus, mutta vielä kummallisempaa on sitten, kun hän rupeaa vastustamaan tätä naturalistista näkemystä. Tämäkin on oikeastaan ikivanha. Jossain dialogissaan Platon kuvaa sitä, miten Sokrates suhtautui kauneuteen. Sokrates sanoo siinä, että kun ihmiset yrittävät selittää kauneutta joidenkin muiden ominaisuuksien avulla, esimerkiksi harmonian tai tasapainon tai kauniiden värien tai muun vastaavan avulla, niin silloin Sokrates on eri mieltä ja hänen mielestään kauneus on pelkästään se kauneuden idea ja kaikki muut on niin kuin toissijaista siihen nähden. Et pienistä palasista on tämä Mooren teoria koottu ja tämä taitaa olla yksi.
Sillä hän nimenomaan sanoo, että itseisarvon käsite tai hyvän käsite on yksinkertainen ja ainutlaatuinen. Sitä ei voi määritellä minkään avulla. Ja kaikki yritykset määritellä hyvän käsitettä, siis itseisarvon käsitettä, syyllistyy tähän naturalistiseen virheeseen. Onkin esitetty, että parempi olisi sitten, että se on joku määrittelyvirhe tai definistinen virhe. Sillä jos esimerkiksi määritellään, että hyvä on yhtä kuin Jumalan tahdon mukainen, niin tässä syyllistytään tähän samaan virheeseen, vaikka Jumalan tahdon mukaisuus nyt ei taatusti ole mikään naturaali tai luonnollinen ominaisuus. Ympäristöfilosofian kannalta tärkeä kohta tässä opissa on se, mitä tekisi mieli kutsua eristysopiksi tai isolationismiksi. Hän sanoi, että itseisarvo näyttäytyy luotettavasti vain silloin, kun se on eristetty ulkoisista häiriöistä. Ja hänellä on esimerkki kauniista ja rumasta maailmasta. Tämä on niin hyvä ja keskeinen, että luen sen, vaikka se on vähän pitkä. Siinä ensin tulee tämä metodikohta. Menetelmä, jota käytän osoittaakseni, ettei nautinto ole ainoa hyvä, oli se, että kysyin itseltäni, minkä arvon liittäisimme nautintoon, jos se olisi olemassa absoluuttisessa eristyksessä, irrotettuna kaikista tavanomaisista yhteyksistään. Itse asiassa tämä on ainoa menetelmä, jota voidaan turvallisesti käyttää, kun haluamme saada selville, paljonko arvoa jollakin oliolla on itsessään, eli itseisarvoa. Siis se asia pitää eristää kaikesta muusta, ja tämän ympäristöfilosofit oppivat hyvin. Hänen sitten ihan konkreettinen tapaus, jossa hän käyttää tätä, on sitten seuraava. Kuvittele äärimmäisen kaunis maailma. Kuvittele sen niin kauniiksi kuin ikinä voit. Sijoita siihen mitä tahansa, mitä pidät kaikkein kauneimpana tässä maailmassa. Ja kuvittele sitten rumin maailma, jonka voit mitenkään käsittää. Ainoa asia, jota emme saa kuvitella, on se, että joku ihminen on koskaan asunut tai edes voisi asua kummassakaan ja voisi nähdä toisen kauneuden ja toisen rumuuden. Onko jotenkin irrationaalista väittää, että olisi parempi, että olisi olemassa kaunis maailma kuin ruma? Tässä hän kritisoi Henry Sidgwickia, joka sanoi, että jos ei ole ihmisiä, niin ei ole myöskään mitään kaunista ja rumaa. Mutta että kun kaikki erotetaan kaikesta muusta, niin sitten nähdään se hyvyys sieltä loistaa ikään kuin silmiin. Ja tämä itseisarvo käsitetään suoraan ja välittömästi intuitiolla. Moore itse ei käytä tätä sanaa intuitio, mutta että se kyllä sopii erittäin hyvin kuvaamaan hänen käsitystään. Ja tämä ajatus eristämisestä, erityisesti ihmisen eristämisestä pois kaikesta, niin se oli monille ympäristöfilosofeille mieleen. Esimerkiksi Richard Rowley, miksiköhän se muuttikaan nimensä, kun se oli ympäristöystävällinen nimi sitten sillä. Valerie Plumwood oli hänen vaimonsa, Valerie Rowley aikaisemmin. Joku metsää viittaava se on. No, se on sivuseikka. Hän esitti tämän kuuluisan viimeisen ihmisen argumentin, joka on ihan niin kuin vaan kopio tästä Mooren kahden maailman esimerkistä. Rowley kirjoittaa näin. Viimeinen ihminen, joka selviää maailmanjärjestelmän luhistumisesta, tuhoaa mahdollisimman täydellisesti jokaisen elävän olion, eläimen ja kasvin, ilman tuskaa, kuten parhaissa teurastamoissa. Perussovinismin mukaan hänen toimintansa on täysin sallittua, mutta ympäristöeettisestä näkökulmasta hän toimii väärin. Ei ole välttämätöntä olla vihkiytynyt esoteerisiin arvoihin pitääkseen viimeisen ihmisen käyttäytymistä vääränä, sanoo Rowley. Ja tämä ajatus siitä, että tämä
itseisarvo, erityisesti luonnon itseisarvo, pitää jotenkin eristää täysin ihmisistä, on hyvin ongelmallinen. Ja silloin kehitellään kaiken maailman käsitteitä, puhutaan ihmiskeskeisyydestä, ihmissyntyisyydestä, antropocentrismista ja antropogeenisyydestä ja sun muista. Ja eri kirjoittajat käyttää sitten eri tavalla näitä sanoja, joten niitä en lähde tässä penkomaan. Mutta ongelma tässä nyt on se, että tämä ihmiskeskeisyys, antropocentrismi on melkein kuin perisyntioppi kristinuskossa. Ja se on vähän niin kuin Lutherin näkemys, että perisynnin saastuttama ihminen ei voi enää nähdä arvoasioita oikein. Ja antropocentrinen ihminen ei voi näitä nähdä. Ehkä sen takia niin pitää just kohde eristää ja mieluummin vielä varmaan se kokijakin. Ja kriittinen kysymys kuuluu, että jos on olemassa ei-ihmiskeskeisiä arvoja tai itseisarvoja, niin miten ne voidaan havaita? Kuka ne voi havaita? Joten siinä on pieni ristiriita, että luonnon itseisarvon olisi toimittava niin kuin ihmisen toiminnan johtotähtenä ja sen välillä sitten, että se on kuitenkin niin kuin jollain tavalla eristettävä ja sitä ei saa havaita ihmiskeskisesti, vaan jotenkin muulla tavalla. Ja tämä vaikeus on sitä luokkaa, että ehkä on parempi mennä takaisin Aristoteleeseen ja katsoa, että mitä se itseisarvo voisi olla. Että mitä olisi luonnon itseisarvo. Tämä Aristoteleen naturalistinen ideahan oli se, että jollakin asialla X on arvoa oliolle Y siinä tapauksessa, että X edistää Yn elämää tai hyvää elämää. Ja tämä oli siis räikeä naturalistinen virhe, mutta voidaan tämä kyseenalaistaa ja viime aikoina se on kyseenalaistettu yhä useammin. Mutta miten itseisarvo saadaan tähän kuvaan mukaan? Yksi tapa sanoa se olisi, että jollakin elollisella olennolla on itseisarvoa. Tarkoittaa sitä, että se olento on elollinen olento, jolla on oma hyvä. Tämä on vanha aristoteelinen puhetapa. Tähän hätään en löytänyt Aristoteleelta mitään sellaista hyvää sitaattia, mutta von Wrightin kirjasta Hyvän muunnelmat löytyi aika hyvä luonnehdinta. Hän sanoi, että olento, jonka hyvästä on mielekästä puhua, on sellainen, josta voi mielekkäästi sanoa, että hän on terve tai sairas, hän viihtyy tai hänellä menee hyvin, tai hän on onnellinen tai kurja. Suomennos ehkä vähän kankeahko, ja tässä voisi sanoa, että tämä ihmiskeskeisyys tunki tähän käännökseen pahasti, kun käytettiin sanaa hän. Minusta siinä pitäisi olla se. Sen verran vastustan tätä ihmiskeskeisyyttä kyllä tässä. Se oli kyllä tuossa von Wrightin alkutekstissäkin. Hän ei käyttänyt pronominia he tai she, vaan kysymyssanaa who, tai onhan se relatiivipronomini, mutta vaan henkilöihin viittaava. Siis nyt voisi sanoa, että jonkun olennon oma hyvä on yhtä kuin ne asiat, jotka edistävät tämän olennon elämää tai hyvää elämää. Ja tästä näyttäisi seuraavan, että vain elollisten olioiden voidaan sanoa olevan itseisarvoisia. Haittaako se? No ei varmaan naturalistia, mutta että ympäristöfilosofia se saattaisi haitata, koska luonnossa on muutakin kuin elollisia olentoja. Ja jos ajatellaan, että miten von Wrightia seuraten, että miten me käytetään, miten me voidaan puhua jonkun olion, ja olio on ymmärrettävä nyt laajimmassa merkityksessä, mikä tahansa on olio. Että milloin me voidaan puhua jonkun olion hyvästä, niin kyllä me voidaan puhua
ihan elottomien olioiden hyvästä. Esimerkiksi von Wright sanoo, että tämän seudun surkeat tiet eivät ole hyväksi minun autolleni. Tai vuotava katto ei ole hyväksi talolle. Von Wright kyllä palauttaa sen ihmisen hyötyyn, mutta että, koska talo ja auto on ihmisten omistamia esineitä, ihmisen tekemiä esineitä, mutta että otetaan vaikka joku kallio, joka on luonnon tilassa, niin voihan sillekin sanoa, että sillä on oma hyvä siinä mielessä, että on kalliolle hyväksi, että siinä ei ole halkeamia, joihin sadevesi jäisi ja jäätyisi sitten pakkasella ja halkaisisi sen kallion. Joku ympäristöfilosofi aikoinaan tätä mulle opetti, että kallioilla voi olla itseisarvo tai oma hyvä. Mutta että tämä on aika löysää puhetta, tämmöinen itseisarvopuhe. Jos ajatellaan, että ympäristöetiikan tehtävä on ratkaista jotain ongelmakysymyksiä, niin vetoaminen olioiden itseisarvoisuuteen ei auta pitkälle. Tuon metsätieteen professori Olli Saastamoisen kanssa tästä keskusteltiin ja kehiteltiin tällainen tarina, joka osoitti, että itseisarvossa on pieniä ongelmia. Olipa kerran itseisarvoinen lammas, joka söi itseisarvoista ruohoa itseisarvoisella niityllä. Sitten paikalle tuli itseisarvoinen susi, joka söi lampaan. Kun itseisarvoinen ihminen huomasi sen, hän ampui suden. Kysymys kuuluu, loukattiinko tässä tarinassa jossain vaiheessa luonnon itseisarvoa ja missä vaiheessa se tapahtui? Et onko kaikki ihmisen tekemä elämän tuhoaminen moraalisesti väärin automaattisesti, koska kaikki elämä on samanarvoista? Tätä voi kysyä niiltä, jotka puolustaa tällaista kaiken elämän tasa-arvoisuutta ja kuitenkin käyttää sitten antibiootteja pahan flunssan hoitamiseen, koska ne bakteerit, jotka sen aiheuttaa, on elollisia olentoja. Niiden elämä on ihan yhtä arvokasta kuin ihmisen. Ja jos ajattelee, että kuinka monta bakteeria, flunssabakteeria on yhdessä tautisessa ihmisessä, niin niitä on aika paljon, miljoonia. Yksi ihminen vai 1 miljoona bakteeria. Eli tätä kautta ei kyllä löydy mitään järkeviä ratkaisuja. Tai ajatellaan, että ihmisen pitää, tässä tapauksessa tämän maanviljelijän, joka siellä kulkee pellollansa katselemassa lammaslaumaansa sitten kivääri selässään, niin hänen pitää pohtia sitä, että saako hän pysäyttää sen suden A. huutamalla, B. pesäpallomailalla, C. ampumalla, D. ei mitenkään. Ja just tämän tyyppisiin ongelmiin ihminen joutuu. Ja ihminen nyt on luultavasti ainoa elollinen olento, joka pystyy moraaliseen harkintaan. Et miksi tämä Mooren intuitionistinen näkemys itseisarvosta ja pitäisi hylätä? Yksi lisäperuste, ja tämä on vielä kovin epämääräisellä asteella, tämän idean kehittely, mutta esitän sen kuitenkin, että hän näki itseisarvon ja välinearvon suhteen kausaalisena. Hänhän sanoi, että välinearvo on itseisarvon syy tai välttämätön ehto, ja ilmeisesti välttämätön kausaalinen ehto nimenomaan. Mutta onko tämä oikea tapa nähdä tämä asia, että jollain tavalla välinearvo aiheuttaa itseisarvon? Vai miten se pitäisikään analysoida? Mun mielestä siinä ei välttämättä tarvita kausaliteetin käsitettä ollenkaan. Että jos ajatellaan, että miten Aristoteles asiasta puhui, niin hän sanoi, ei ehkä itse, mutta että Aristoteles kommentaattorit aina käytti, muistan kun toi on siis
mulla pitkä henkilökohtainen trauma tämän Nikomakoksen etiikan kanssa, kun piti aikoinaan se tenttiä ja mä en ymmärtänyt siitä yhtään mitään. Ja siellä oli kaikkia kummallisia ilmauksia, niin kuin se, että kunnia, nautinto ja tieto konstituoivat onnellisuutta. Mitä ihmettä se sellainen konstituointi on? Sanakirjan mukaan se on, että ne on olennaisia ainesosia jossakin. Mutta tästä sanasta jostain syystä Simo Knuuttila ja monet muut Aristoteles-kommentaattorit tykkäävät kovasti. Ja tämä idea tämän sanan takana on sellainen, että kun sitä paremmin miettii, niin minä ainakin tykkään siitä kovasti, koska se ei tunnu mitenkään kausaaliselta. Pyöreys on olennainen osa palloutta, mutta ei varmasti aiheuta sitä. Eli Moorella on tällainen luonnontieteellinen malli, että siinä pitää saada kausaliteettia mukaan ja homman pitää näyttää tieteelliseltä. Parempi ehkä olisi palata tosiaan Aristoteleeseen ja Tuomas Akvinolaiseen ja sanoa, että se, että jokin välinearvo konstituoi itseisarvoa, tarkoittaakin sitä, että itseisarvo näyttäytyy eri muodoissa, eri välinearvoina tai konkretisoituu näissä muodoissa. Tällä tavalla voisi selittää, että miksi kaikki ihmiset tavoittelevat samaa itseisarvoa, mutta eli eri välinearvojen kautta. Ja siihen ei tarvitse välttämättä mitään kausaliteettia mukaan, koska voisi ajatella, että itseisarvo ja välinearvon suhde on konstituutiosuhde tai merkityksenantosuhde. Ja mitä tämä merkityksenanto tarkoittaa sitten, niin sitä, että kun ihminen näkee jonkun asian hyvänä, niin hän antaa sille tavallaan niin kuin merkityksen, hän liittää sen siihen omaan rationaaliseen elämän suunnitelmaansa. Sillä on mielekäs osa siinä. Voihan siinä olla mukana myös kausaliteettia. Mä haluan vastustaa sitä millään tavalla absoluuttisesti, mutta että monta kertaa niin itseisarvon ja välinearvon suhde on vähän sellainen niin kuin pallon ja pyöreyden suhde, että ei siinä ole kausaliteettia. Me vaan oivalletaan, että jos mä nyt haluan onnellisuutta, niin mä varmaan haluan terveyttä ja silloin tietyt asiat näyttäytyy hyvin. Voihan se olla, että ne aiheuttaakin sitten. Näiden erottaminen toisistaan on äärimmäisen vaikeaa. Näin Aristoteles kuvaa rationaalista elämänsuunnitelmaa Eudemoksen etiikan alussa. Eli se on se Aristoteleen toinen etiikan pääteos, joka on sitten suuri osa siitä on samaa kuin Nikomakoksen etiikassa, niin käytännössä se on alle 100-sivuinen kirjoitus, kun ne yhteiset osat siitä poistetaan. Hän sanoi, että onnistunut elämä, johon tähdätään, olkoon se kunnian, maineen, varakkuuden tai kulttuurin tavoittelua, ja johon suhteessa ihminen sitten tekee kaikki tekonsa, on tarpeellinen, sillä jos ei olisi tällaista elämää järjestävää suunnitelmaa, niin se olisi suurta hulluutta. Pyydän anteeksi huonoa suomennosta, mä en ehtinyt tätä ajatella, kopsasin sen vaan englanniksi tohon, mutta että tämä on idea, johon esimerkiksi oikeudenmukaisuusteoreetikko John Rawls on tarttunut, tämä rationaalinen elämänsuunnitelma, että se on kuulostanut varmasti hirvittävän metafyysiseltä ja turhalta pitkään, mutta nykyisin se on ihan hyvä ja kelpaa monille. Ja tämä ajatus siitä, että konstituutiosuhde voisi olla merkityksenantosuhde, niin Tuomas Akvinolaisen puhetapa on mainio. Hän sanoi, että halusipa ihminen mitä asiaa tahansa, hän haluaa sitä sub ratione boni, hyvän käsitteen alla, tai hyvän käsitteen kautta, tai hyvänä asiana, tai ehkä luontevimmin hyvän näkökulmasta. Eli kun jotain halutaan, se nähdään hyvänä. Ja jonkun näkeminen hyvänä
on vaan sitä, että nähdään, että se on olennainen osa omaa onnellisuutta. Mutta tämän tyyppinen näkemys itseisarvosta ei varmaan sitten kuitenkaan kelpaa näille antropocentrismin vastustajille, koska tässä on kerta kaikkiaan se ongelma, että vain ihminen pystyy näkemään asiat sub ratione boni. Se, että niin kun ajatus, että eläin pystyisi siihen, niin tuntuu aika hurjalta. Joten joitakin johtopäätöksiä sitten. Tämä luonnon itseisarvo sopii kyllä hienosti juhlapuheisiin, mutta sen käyttöarvo ongelmanratkaisuvälineenä on aika kyseenalainen. Ja yleisen luonnon itseisarvon sijasta voisi ollakin hyvä palata takaisin yksittäisten eliöiden hyvään. Ja pitäisi myöntää myös se, että ihminen ei pääse eroon ihmiskeskeisyydestään. Ihminen voi toki, niin kuin moraalin perusideahan on se, että ei pelkästään ajatella omia haluja, vaan ajatellaan sitä, että muilla ihmisillä on haluja, jotka pitää ottaa huomioon sitten omassa henkilökohtaisessa toiminnassaan. Ja jos niitä ei ota, niin siitähän tulee sitten vaikeuksia. Joko tulee vaikeuksia jo virkavallan kanssa tai sitten vaikeuksia niin kuin sosiaalisten suhteiden solmimisessa. Ja ihmiset oppii sen aika hyvin viimeistään 15 elinvuoteensa mennessä, useimmat. Ja sitten yksi keskeinen juttu on tässä ihmiskeskeisyyden vastustamisessa on se, että unohdetaan se, että ihminenkin on osa luontoa. Yksi itseisarvoinen eläin muiden joukossa. Ja mä en tosiaan vastusta luonnon hyvää kohtelua ja olen hyvin huolissani ympäristön tilasta, mutta mä olen myös huolissani, paljon vähemmän huolissani kuitenkin, siitä, että ympäristöfilosofian yksi kivijalka, luonnon itseisarvon käsite, ei vaikuta kovin kestävältä. Ja mä päätän tämän mainioon sitaattiin Spinozalta 1600-luvun rationalistifilosofilta, joka just puhui siitä, että ihminen on osa luontoa. Hän sanoi, että useimmat affekteja eli tunteita ja ihmisten elämäntapaa käsitelleet kirjoittajat eivät näytä kuvanneen yleisten luonnonlakien mukaisia luonnollisia asioita, vaan luonnon ulkopuolisia seikkoja. Näyttää kuin olisi peräti käsitetty ihmisen olevan luonnossa kuin valtion valtiossa. Ihmisen uskotaan pikemmin häiritsevän luonnonjärjestystä kuin seuraavan sitä. Ihmisen kyvyttömyyden ja epävakaisuuden syytäkään ei liitetä mihinkään yleiseen luonnon voimaan, vaan mihin lie ihmisluonnon puutteeseen, jota sitten murehditaan, nauretaan, halveksitaan tai, kuten useimmiten tapahtuu, kirotaan. Ja mikäli joku osaa erityisen kaunopuheisesti tai sukkelasti tehdä pilkkaa ihmismielen kyvyttömyydestä, aletaan häntä suorastaan palvoa. Kiitos.